Vuoden 2022 pelimanni ajo. Startti koittaa minuutin kuluttua. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Perinteinen suomalainen kevätkeli vallitsee, kun perinteisen pelimaniajon osallistujat ovat valmiina kamppailemaan Speedex pelimaniajon voitosta. Lähtö 10, lähtöauto liikkeellä ja siivekkeen takana 1 Joriini, 2 Jokivarren Kunkku, 3 Nyland, 4 Evartti, 5 Velle, 6 Koskelan Akseli, 7 Stallone, 8 Vilkkeen Velmu. Ja lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö on hyväksytty. 3 Nyland ottaa lähtölaukan. Ja Ojanperän kaksikko, 2 Jokivarren Kunkku, 4 Evartti lähtevät parhaiten. 4 Evartti etenee kärkeen. 2 Jokivarren Kunkku varjostaa ja toiselle tulee 7 Stallone, sen kantaan 8 Vilkkeen Velmu. 3. sisälle 5 Vellek, 4. sisälle 6 Koskelan Akseli, pääjoukossa mukana 1 Joriini, ravaa toista rataa 3. Joriinin jälkeen välimatkaa liki 30 metriä numero on 3 Nyland ja takasuoralle 4 Evartti kärjessä, 7 Stallone toisella, 2 Jokivarren Kunkku johtavan takana, 8 Vilkkeen Velmu toinen ulkona. 3. parissa 5 Vellek, 6 Koskelan Akseli, siellä 7-1 Joriini, Rakua siellä 8-3 Nyland, 23-5 taitetaan avauspuolikas pelimanni ajossa vuosimallia 2022. Kaksinkertainen ja hallitseva ravikuningas, 4 Evartti johtaa, vanha valtias, kuningas 7 vuoden takaa, 2 Jokivarren Kunkku keulahevosen takana ja Ruuna Ruhtina, 7 Stallone tulee toisella, kannassaan 8 Vilkkeen Velmo, joka ottaa samassa laukan, 5 Vellek sisällä 3. ja tämän takana 6 Koskelan Akseli, asetelma elää, 5 Vellek nousee toiseen ulos, 1 Joriini on sitten siellä sijalla 6, mutta ei tällä hetkellä ihan siinä pääjoukon kyydissä, kun 24-0 ravan roiskuessa kierroksen väliaika Speedex pelimanni ajossa. Viimeinen kierros vauhdissa, 4 Evartti ja 7 Stallone taittavat taivalta rinnakkain. 2 Jokivarren Kunkku keulahevosen takana, 5 Vellek toinen ulkona ja sisältä nousee 3. ulos. 6 Koskelan Akseli, 3. sisälle laukkaansa paikkaava 8 Vilkkeen Velmu, toista rataa 4. 1 Joriini, 5. nyt 3 Nyland. Tallikurvista viimeiselle takasuoralle ja sitten iskee omaan kirinsä 3 Nyland ja puhaltaa tuulispäänä jo kärjen tuntumaan. Pahoin lähtöön laukanut 3 Nyland on vauhdissa ja se kiristää vauhtiruuvia kärkiparin kupeella. 4 Evartti, 7 Stallone, 3 Nyland nyt 3 kiilassa. 31-0 ainoastaan 3/500, mutta tahti tiivistyy taas ja 3 Nyland ottaa laukan. Nyland laukkaa iskunsa päätteeksi, 4 Evartti torjuu numeroa 7 Stallone ja 2 Jokivarren Kunkku johtavan kannoilla, 5 Vellek toinen ulkona, siellä 5 kohti maalisuoraa, 8 Vilkkeen Velmu ja muut ovat jääneet. Kova on kamppailu pelimanni ajossa, suora jäljellä ja suoralla riittää mittaa täällä Kaustisella. 4 Evartti, kuningas torjuu Ruhtinasta ja Ruuna Ruhtinas 7 Stallone runnoo kärkeen, 4 Evartti sisällä, pussissa 2 Jokivarren Kunkku, rata etenee 5 Vellek kakkoseksi, nousee 3. 7 Stallone vastaa, Ossi Nurmonen putsaa pöytää, 7 Stallone pelimanni ajon ykkönen. Viimeinen 500.
Ravien päätöslähtö on Hannu Virkkalan muistoajo. Esittelyyn aikaa 9.